Voi sanoa, että tämmöisen Phantom-kopterin avaaminen, kun siellä on noin kaikki välilukot, niin isolla miehelläkin kädet tulee pipiksi ja vaatii ihan kauheasti. Tältä vaan säästää pari sata euroa, kun se avaa itse ja netissä kuukauden ohjeet, miten toi kiihtyvyysanturi korjataan. Vielä pitäisi saada pari naksua auki, niin mä saisin tuon kokonaan ton kannen. Ja myös aikaa, koska jos se lähettää sinne huoltoon, niin se maksaa, se menee pari kuukautta vajaa, 5 viikkoa tai semmoista. Tässä menee ainoastaan hermot. No niin, nyt se, mä saan sen irti. Nyt pitäisi ottaa tuo GPS irti tuossa noin. No niin, nyt mä sain kiihtyvyysanturinkin auki. Pitäisi vähän repiä tuosta sitä juttuja kopautella. No niin, siellä keskitti sitten kopauttaa tähän näin. Ruumiinsillin kanssa vähän naputella tämmöistä näin, ilman että hajottaa sitä. Semmoisella kuin oven kopauttaisi. Mä tein sen, mä sain vapautettu kiihtyvyysanturin. Nyt IMU Calibration meni läpi ja mun drone toimii. Niin toki mun pitää vielä yksi moottori vaihtaa, se tarvii golviin. Mä toivon, että Laura Vaarilla on golviin, mennään metsästä jostain golviin, mutta sit saadaan lentoon. Sitten vielä moottori vaihto. No niin, ja sitten on moottorivaihto-operaatio turvallisesti. Kaiteella tuommoinen golvi, siinä on uusi moottori. Avattu laite, vanha irro. Huomasin, että tästä on toinenkin tuommoinen irronnos, noin eli kun pistän ruuvit kiinni, niin ne ei ota mihinkään kiinni, niin mun pitää pistää nippu sitten kanssa tämä sitten tässä näin kiinni.